Tere. Edelleen kova halu saada tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu, joskin nyt semmoisella pikkumuutoksella, että siellä on nyt ilmeisesti jokin, joka haluaa nähdä, miltä mä käsisuuskalut näyttää, ja se ei tunnu kovin hyvältä. Lähdetään tänne ulkoreunaa vetämään, joskin tie johtaa todennäköisesti ihan yhteen ja samaan paikkaan. En tiedä, kuudetteko tuon sinne teille asti, mutta sieltä kuuluu hyvin villieläinmäistä. Siinähän se on. Hän paukuttaa tuota seinää. Ja meidän pitäisi mennä vaan muina skorneina tuosta ohi, niinkö? No hello! Okei, hän ei tykkää tulla yllätetyksi. Meikkaan, että hän tykkää, että pelimerkit on nimenomaan päinvastoin. No niin. Jos pienet Dead Space-fibaat oli jo aiemmin, niin nyt ne vasta onkin. Ruvetaanhan katsoa seuraavia pärkkejä. Siihen tarvitaan jotain. Dead Space. Alien. Series. Kato, kun meinaa vähän niin kuin näyttää promptia, mutta ei sitten kuitenkaan. Että minä en halua kohdata sitä tyyppiä tässä niinku tatamilla. Ja tossahan kävi, pikkulinnut kävi laulamassa korvatappiini sellaisen asian, että se poloinen olento, joka me kylmänviileästi jäätelöpalloksi muutettiin, niin sen ilmeisesti olisi voinut pelastaa. Mielenkiinnolla odotan, että palataanko siihen alkupaikkaan vielä takaisin, koska siellähän jäi siis vaikka sun mitä vielä. Varsinkin siellä kakkoskerroksessa oli hissiä vielä ylemmässä, siellä oli ovea jos minkä moista. Ja kieltämättä tämä, mä en tiedä miten tämä pelastaminen olisi varsinaisesti tapahtunut, tai miten tämä poloinen olisi siitä jatkanut matkaansa. Mutta kieltämättä vähän kaivelee. Okei. Tähän meidän tutkia joka nurkka taas, ettei täältä vaan löydy mitään. Ei täältä nyt vaan löydy mitään. Mulla on nyt niinku kaikki kalusto. Se vähäinenkin mitä oli, niin ei ole enää. Aha. No niin, just näin. Jonkin sortin avainkohke. Ei muuta kuin työnnellään lisää asioita rööreihin. Puzzle time! Se on vaan tälle. Okei, check.
että pelottaa kääntyä. Jos veräät jonkun jumpscarein mäikälle, niin tulien koneen taas kerran. Ei mennä sinne alien koneen luokse sitten. Tää tulee mistään. No mistään. Mistään ei oo hyvä. Älä ainakaan hyppää mistään katosta, mikä niskaa. Sitten varmaan työnnetään värkki tänne. Okei, ensimmäinen kivespussi uunista ulos. Aha! Se olikin nopea. Mutta tämä on vielä auki. Ja tässä on kakkoskerros. Interesting. Pellais vielä toisen kerran tää homma. Me ei vaan, niinku me ei keretä tohon niinku. Ei, kun se lähtee samaan tien. Mä käyn vais kattoo mitä täällä sitten. Nyt öhkymönkieni annat minuun putseloida täällä rauhassa. Kyllä keksin juuri sellaisen sanan. Hyi saatana, hyi. Hyi. Siinä limamahaa, missä mainitaan. Mä veikkaan, että mä en tarvii tätä meidän... Voisiko olla niin, että tätä avainta pitää vähän vielä... ehostaa. Ei muuta kuin tämmösen... kapeeseen tuubiin vaan. No mitä sitten? Okei, kolme eri väylää, selvä. Huh. Onneksi täällä osa noista teistä poikki edes. Ei sillä, että tarkoittaa heti, että pakoreittejä vähän. Mä katon, no se niinku napata tosta. Aha, hei! Oho, ups. Tääkö mun pitää pois? Kokeilen vielä kertaa. Ei auta mitään. Eikö se pitää vaan laittaa tolleen? No nyt se jää tonne kohdalle. Ha! I figured it out. Synkassa toimimisjuttu.
Älä ole rumaa limaa nulkiska Dead Space mäinen mulkero, älä käy päälleni, please. Kiitos. Sup. Okei. Okay. Yes, I have no systems in my arm. Tonne ei päästä, eli ei muuta kuin takaisin putkiloon ja to the next one. Vaikuttaa siltä, että olin oikeassa tästä avaimen päivitysasiassa siis. Siellä näyttäisi olevan. Joo. Ei ole vissiin menossa. How about this? Tultiin takas tänne, niinkö? Olisiko se ollut riittävä nyt sitten? Eikö niitä kolme ollut? Voisko olla? Käy vaan kokeile. On vähän ne fiilis, ettei ehkä ollut vielä riittävästi, mutta... Noitakin on Noitakin on kolme. Voisiko se tarkoittaa jotain? Mistä minä tiedän? Ei tämä peli meille mitään kerro. Pakkohan se on ite. Säätäjä. Just niin. No niin. Mitäs minä sanon? Ei muuta kuin takaisin. Oi miksi? Veikkaan, että kolmas kerta toden sanoo. Ja tosi tässä kohtaa on. Kyllä te tiedätte kuka ja mikä. Nyt olisi pelin kehittäjiltä hieno veto, jos se olisikin tullut jo tossa jossain. Okei, tuolla on käyty. Tuo oli täynnä ruumiita. No nyt on uusi paikka. Tästäkin periaatteessa niin kuin on mahdollista mennä läpi. Niin. No terve. Morjens. Mieluummin työnnän pääni tuonne. Voiko siitä juosta läpi? Kyllähän sitä periaatteessa voi. Ei se kyllä oikein haluu mennä. Vaikka juoksee tällä hetkellä sprinttipohjassa tuonne. Päästä minut sinne läpi. Joo, ehkä se pitää pysäyttää. Mennään sitten. Moro. Raatukainen. What's your name? Ei sitten mitään. Elevä, ahistavaa kulma. Hitto, jos näytät mulle nyt jotain tämmösiä, että opettele reitti ulkoa, koska kohta juokset aivan paskapuntissa karkuun. Mä vedän tossa vaan rinkiä. Piuhairotteluhommia vaan olis. Tästäpä se ei tykkäs. Häntä hei.
Nyt pelottaa kääntyä. Sieltä kuuluu jo semmoista huohotusta. Tuolla näkyy häntä. Mitä meinaat? Onko juoksuhommia? Mistä mä tulin? Tosta oikealle. Okei moro, nähään. Aika hienosti oli tehty nuo äänet siihen, että nyt alkaa häviämään tajuu. Ei vaikuta kovin hyvälle. Mikä siinä on? Chip. Vai mitä liekinheitintä olisi tai... Häh? Mistä täällä tehdään vielä jotain? Erittäin mielenkiintoinen kohtaaminen. Oli sisällöltään... Vähemmän tuli naamalle tavaraa, mitä ajattelin niinku... Vois... Tulla. Mikä oli plussa? Tässä... Miksi tässä tilanteessa mitään tää plussia ettiä? Tuolla mä vaan kävin tekemään, että joo, selvä. Niin, tulepas nyt tänne, niin minä söhäsin sinua tällä 10 senttiä pitkällä systeemillä. Niin. Mikäs on tämän? Boogie. Ah, ei toiminutkaan. Nyt toimi, siinä menee kaksi tollasta. Ai hitto. Eikö nyt olla vastakkain? Joo, se kyllä, joo, se näyttää sen tuonne. No joo. Ei mä mietin, että saanko mä tällä aikaiseksi jotakin tällä mun sohimisellä jotain. Saanko mä niitten synkkaa jotenkin muutettu? Nopeemmin meni mitä ajattelin, että menisi. Pikkusta alle 20 minuuttia on saatu aikaiseksi vaikka mitä. Niin. Now we have the final piece of the key systems. And what is this elevator? Onko tämä pikajuna express to the... to hell? Hei, täältä saa tämmösen. Ei muuta kuin kättä koneeseen. Kiitos. The Hidden Blade. Scorn style. Kuka siellä odottaa? Jos oot siellä kulman takana, niin sanon kyllä. Noni. Tommosia ei oo saatu vielä yhtään auki, tommosia verkkoja.
Joo, tästä saatiin eka avainpala. Ei muutakö... Muuta kuin pussukat alas. Ja sitten tulee varmaan painimatsi. Hetkinen, what? Häh? What? Tää? Keskityn niin paljon siihen, että tulee joku konfrontaatio, että niitä on 4. Niitä on jumalauta 4. No morjes! Täällähän mä oon jo puuhattu. Hyihelehki. Kuulosti ihan, että se oli jossain tossa. Vähän turhankin hollilla. Pitääkö mennä vielä sinne samaan? Vai... Ehkä mä veikkaisin, että ton. Tässähän ei ollut mitään, ei. Sitten taas toisaalta vähän hölmöltä tuntuu kyllä, että pitää mennä. Missä oli tommonen mihin pystyi käyttää tommoista värkkiä? Mehän päästään täältäkin kyllä takaisin. Missä mä näin? Se oli se... Hitto. Jossain se näytti sitä kättää, että ei oo. Ei oo työkalui. Aha. Elevä. Pitää nyt käydä katsoa, kun mä muistan. Nyt mä hahmota enää yhtään, että tuo on täynnä ruumiita. Kello on totta. Tää vois olla. Tästä saa... Tämä, niin just tämä. Hyvä kun sanoitte. The fourth door. Okei, ehkä tämän tarkoitus on putsata nämä ruumiit tältä pois. Jees. Näin, ne siivouspalvelut toimii tiellä päin.
Se oli varmaan merkkiääni, mutta koska me olemme lainkuuliaisia, uskollisia ja hyviä työntekijöitä, niin pistetään me kunnon hyvää pikkuhappoputsaus tuota niin jokaiseen rööriin, että on seuraavan sitten mukava tulla touhuamaan. Että nythän minä en taas tunnista yhtään, että mikä pakko on vielä kokeilla, ettei tuo nyt käänny vielä tähän mäjän kohdalle. Ue. En muista yhtään, että mikä se nyt oli. Sen pitäisi olla nyt tuo aika lailla. Oliko se nyt tuo? Tuolla on tuo, eli se oli tuo. Ei vaan lonkerotyyppi ole hengailut täällä sitten. Saanut olla rauhassa, kun on ollut laittanut näppärästi majava tyyliin ruumiskasat tuohon eteen. Morjesta. Hei vaan. Ahaa. Onpa hauska juttu. On tommonen blokki. Ei näy kuin puolet. Ja mitä hittoa, onko mulla... Tääs oli myöhässä. Niinku kai tää on tälleen... Voisin kattoo tää keskikohtaa. Tuo oli ehkä tohon se viimeinen menee varmaan tonne piiloon. Pakko taputella itteeni vähän selkää. Yllättävän hyvällä prosentilla on näistä selvitty. Nyt on neljäs. Siitähän meillä on mitä hajua, että niitä oli en tajunnut katsoa, että niitä on neljä. Nyt meillä on erittäinkin todennäköisesti lopullinen avain. Tuo meni sinne. Tuo meni jonnekin. Tämä meni. Miskö tää himo? Kyllä. Excellent. Etten sanoisi jopa, että sekselent. Joskin sitä termiä tuntuu todella riikille käyttää tässä paikassa. Noniin. Now are you complete? Yes. And aha. What do you want me to do, man? Nyt kuule, tehdään semmonen, että koska olen cliffhangerin suuri ystävä, you know it by the length of this video. Seuraavassa osassa katsotaan, mitä sitten. Pakkohan se on nää, mitä siellä tapahtuu, herran jumala. Jumalakin on vähän paha termi käyttää täällä. Tuntuu olevan aika kaukana. Palataan seuraavassa videossa. Moi.